Kato, mä duunasin Stringin Every Breath You Takeissa tämmösen käännöksen, kato. Kuka on String? No se on se Poliisin Pasi. Se on se, mä en muistanut maasta. Kato, lue se toi englannin kielä, mä luen sen sun. Joo, okei. Okay. Every breath you take. Jokainen leipä, jonka otat. Every move you make. Jokainen leffa, jonka duunaat. Every step you take. Jokainen rappu, jonsa väsäät. I'll be watching you. Mä tuun kellottaan sua. Tää on ihan helvetin Ei kun hei kunnit ihan oikeesti, mä voin hiosta vielä, jos te ette dikkaa Tota sitä. et hiottu, koska se tulee tehdyn tuntunen. Nyt vedetään. Kakkonen. Jokainen leipä, jonka otat. Jokainen leipä, jonka duunaat. Jokainen rappu, joka väsät. Mä tuun kellottaa sua. Jokainen leipä, jonka otat.